Hei, Pati Ralla. Se olisi Tupeke jo ihan itse täällä tallissa. Nyt olisi CF-motosta, eli CF-moto C-Force 550, mikä mulla tää on ja on EPS:t tässä. Ja mä näytän vähän valolla tonne. Tuolla olisi toi sähköinen ohjaustehostin. Mun tarvis vaihtaa se. Mä en tiedä nyt, missä mun kaikki lamput on. Lamput, niin ottaa eka näitä katteita pois tossa. Ja purkaa, ja kun tässä on pakoputken, mä oon eristänyt, kun se menee täällä alla, niin siinä on semmonen lämpöpelti. No, se on vähän ruuvi löysällä, sillä rämäjää, kun mä oon lyötin sitä eristennauhaa, niin mä alan kohta tästä lyömään tätä kappaleeksi. Niin mä otan vähän työkaluja, pitää ottaa eka tää mun, tää pitää jo vaihtaa, tää on niin hauraaksi mennyt. Tähän on hyvin saanut aina kaikki tavarat, puhelimet, muuta, niin vanhasta lasinpesuneesta säiliöstä, ja sitten vaihan tähän ehejä peilit, niin. Tai toinenhan on ehejä jo mutta vaihan toiset, niin mä alan katsoa tuosta vähän työkalua, millä me päästään asiaan ja tuollain, niin kerron sitten enempi, ja nyt tulee 4 vuotta vanhaksi tuo laite, ja ei voisi sanoa, että olisi huono ollut, että niinkin kovalla käytöllä meillä ollut ja huonolla pidolla, niin se on kyllä siis positiivisesti yllättynyt kyllä, että kun Härkälän konekaupassa toi otettiin ja Canamin meni vaihdossa, niin olen tykännyt. 60 kulkeva rakkori, tieliikennerakkori, niin mä rupeen tuossa eteenpäin, niin katsotaan kohta lisää. No niin, nyt on ruuvimeisseli kädessä ja laskin sen pois. Otin tän etukorin pois, mikä on tossa, kun sen alla on tuo sulake, rasia, että mä saan kytkettyä ton auravalon, mikä kääntyy stongan mukana. Se on nyt painettu alas, niin pitää päästä aloittelemaan tätä, ja otin rasian sitä varten, että saa noita, ja otetaan tää pois, ja mä oon tehnyt, kun tässä on tää katkaisija, että täältä pitää niinku seistä, että jo, oliko se nyt eteenpäin, mitenpäin, niin mä oon siihen tehnyt itse hyppyjohdon. Mutta näytän teille, kun on näitä ristipäitä, ne menee hyvin, sitten 10 ja 12, kun niitä on, mutta miten nämä toimii, tämmötteet. Näitä on erilaisia, näitä, kun mä oon laittanut, mutta nostaa eka ton keskustan pois siitä ja sit se nousee siitä mukana. Tässä näkee alkuperäisen hyvin. Pitäis vaan näitä hommaa uusia. Eli vedät sen ylös tollain, ton keskustan, nyt näkyy se hyvin. Ja sit se vaan lähtee siitä ja se on tommonen, että pitää ottaa noin irti tossa ja jatkaa sitten, eli un momento, venta seconde. Homma edistyy ja meikäläinen ruuva korkin auki. Tuolta saa nää irti vaan sillä rikkomatta, niin tää on yhdellä kädellä vähän hankala saada sitä tosta irti, mutta minäpä laitan toisen käden avuksi ja katon kohta, kun mä tästä vähän purkaan, niin toi lähtee niin helpolla tosta kuitenkin. Pieni hetki. Kästi, nyt se olisi kuoria jo käsissä ja tää rupeaa näyttää ihan
eri tuntinopeuden vehkeiltä ja täältä lähtee nää. Mut mä alan ottaa astinlautoja nyt eka pois noin kympin kannalla olevat, niin ei muuta kuin mutteri tykkii vaan toi kymppimillinen ja ootas kun saa. Tää on yhdellä kädellä aina vähän haastavaa. Mä en tiedä miten ne joku fiksut tupettajat sen tekee, mutta kyllä tää tästä menee, niin välillä voi olla, että pyörii vähän ympäri, mutta katsotaan, mä otan seuraavaksi tän astinlautahässäkän tästä pois, tai melkein mä voisin ottaa kyllä tän kylkipaneeli ja helpottaa kummasti, jos ei hukkaa näitä ruuveja. Täällä on vaan niin kivan pimeetä nyt, kun on justiin, niin otetaan tuolta vielä yksi. Nää valot on mitä on, niin ennen kuin ne saa päivitettyä. Noin. Hetkinen, onko se tuolla välissä enää? Juu. Jep. Katsotaan tuolta, noin. Nyt olisi sekin irti siitä. Näin ei kannata tehdä. Mutta nyt päästään siihen, mistä mä tärisin teille, että helisee, niin tää. Oliko sitten jompikku? Tuolta on yksi pultti pois. Kato, kun mä oon tuolla eristysnauhan hässäkällä vetänyt ton. Et saa sen lämpöhohkaamisen pois siitä. Sillain. Ja tämmönenhän tää CV-moto on ja pitää vähän tutkia tätä ja ihmetellä, katsoa ilman suoratia ja muuta, niin tää on helppo saada kappaleiksi niin sanotusti. Nyt mä rupeen purkaa tota etupäätä, tavaratelinettä pois sun muuta, niin mä laitan teille kohta videoon, kun mä saan vähän aikaa tehtyä tuhoa. Mä oon saanut jo ton teline tossa on pois. Ne johdothan menee sillä hienosti saa sinne väliin ja täällä on näitä tappeja, irrottelee niitä ja ottaa tarvittavia pois, niin päästää tonne, että on tässä aika purkaminen aina. Ja kyllä mä purkaa tykkään, mutta se kasaaminen on vaan se, että se ei ole ehkä mun juttu, että katso, jos mä vähän kohta nostan tätä, niin on mukavampi tehdä. Mutta mä jatkan tässä näiden katteiden repimistä pois, niin saadaan sitten katsottua, mitä tää syö. Että likanenhan tää ainakin täältä on kun katsoo, että on. Mutta nyt on hyvä katsoa sitten kaikki samalla. Samalla, juu. Mutta jatketaan. No niin, nyt ollaan purettu jo. Tuolla on kauhea kasa romua ja mä löysin valonkin. Niin nyt näkyy toi itse mööpeli. Se on tää musta tuossa, mikä on. Niin se tulee tuohon ohjausvarteen ja vaihdetaan se. Ja tässähän on sitten toi itse piirilevyboksi se. Mutta niin vaihdetaan tuo tuonne. Katsotaan, niin sitten pitäisi toimia tehostaa ja kunnolla tässäkin, niin. Mutta mä jatkan tätä purkaamista tässä, että sitten tiedä saako tätä ikänä kasaa, kun mä purkaan nyt, kun mä haluan vähän tutkiskella tuolla etupäässä, että pienemmälläkin pääsis, mutta haluan nyt purkaa nämä kaikki ja katsoa ja suunnitella. Kaiken näköistä aivopierua aina on mielessä, että mitä tähän saisi eteen apulaitetta rakennettua, niin katsotaan mitä mä keksitän. Dudi, nyt on homma edennyt. Paljon on saatu tuhoa aikaa. Osa on siinä paljon ja tää on tämmönen nyt
pelkistetty. Niin hyvin näkee nyt tämän rungon homman, niin tähän voisi vähän suunnitella lisää, jos jotain mielessä niin kuin keijolla, mutta siitä en tiedä, tuleeko siitä mitään, mutta semmoinen juttu kävi mielessä, että tuohon voisi vähän suunnitella apuvälinettä, kun aurahan tähän tietenkin tuloo, mutta tai muutakin. Nyt pääsee paremmin. Noitahan ei välttämättä olisi kaikkia tarvinnut purkaa, jos haluaa tehdä, mutta kun mä haluan tehdä muutakin, niin nyt pääsee tonne asian ytimeen sitten helpolla. Ja varmaan kun ottaa iskarin pois, niin saa paremmin tilaa tuossa, että saa ton pois tuolta, että pitää katsoa tässä vähän projektia nyt ei alkaa tusaamaan, niin räjäytänkö mä tän nyt tässä kappaleeksi vai mitenkä, mutta joka tapauksessa homma etenee. Ja mä laitan teille kohta video taas, kun mä keksin jotain lisää, niin tusaan tässä vähän aikaa, teen tuhoja näitä. Toi on kyllä hyvä toi romukasa, mitä siitä lähtee, niin kilikkeitä, niin et saa nähdä, kyllä siinä kotpasen menee, että saa sen niputettua sitten vielä, mutta nyt on hyvä katsoa tää kerralla kunnolla. Jeps. Joo, nyt on purettu sitten paljon. Siinä on iskaria löytyy hienosti. Ja nyt pääsee tästä ja ottaa tuon irti ylhäältä ja sitten tulee tähän petiin kiinni. Ja on tosta alhaalta, niin melkein en tiedä, peikkaan, että ottaa tästä peristä irti ja pitää vaan katsoa tuolta alhaalta se eka irti. Näytän teille, minkälaista näkyy tuommoista. Itse en tiedä vielä, niin jottei tästä tule liian pitkä video, niin eiköhän tämä CF-moton C-Forcen tuhoaminen video riitä nyt tähän. Ja kyllä siinä vaan hirveästi ylimääräistä osaa on, että kun katsoo noita kaikkea osia, niin ihan turhaa niin kuin sillä. Ja ei siinä auta muuta kuin vähän tehdä niin kuin keijon näköinen laite siitä vaan paremmin. Ei vaan, kyllä pitää kasata sitten, mutta katsoa, jos mä teen vähän muutoksia tuohon eturunkoon. Sillä, että pystyisi tekemään muutakin kuin lunta työntää, niin. Mutta. Mä teen kakkososan tästä sitten, kun pääsee vähän enempi vauhtiin ja ihmettelee, niin nyt saa mutteritykillä ammuttua tuosta auki, kun on toi pitkä hylsyä ja jatko, niin saa siitä. Mutta ei mulla mitään muuta. Tää oli tämmönen video näin alkuviikosta ja kiitos, että katsoit videon tässä, mitä Keijo tekee, ja ei muuta kuin erittäin hyvää jouluodotusta teille kaikille sinne, ja tärkein juttu vielä, muistakaa pitää itsestänne toistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!